Murteiden erkaantumisen taustalla on joku puhujapopulaatiota eriyttävä voima. Ja kun nämä puhujapopulaatiot erkaantuu toisistaan ja yhdessä populaatiossa tapahtuu kielenmuutosta, niin nämä muutokset ei välttämättä siirry näihin muihin puhujapopulaatioihin, ja tämän prosessin tulos me nähdään sitten murreeroina. Yksi tällainen tekijä, mikä on ajateltu aiheuttavan ja aiheuttaakin näitä murreeroja, on maantieteellinen etäisyys. Me haluttiin kuitenkin tässä tutkimuksessa katsoa tätä asiaa vähän eri vinkkelistä ja selvittää, voiko pelkät ympäristöerot selittää näitä murreeroja. Me siis ei katsottu ympäristössä olevia fyysisiä esteitä, vaan ihan ympäristön vaihtelua siinä, että minkälaisia maaperätyyppejä on tai kuinka paljon siellä on vesistöjä. Tässä tutkimuksessa me havaittiin, että joo, ympäristöerot selittää näitä murreeroja. Ja tämän pohjalta me muodostettiin sellainen hypoteesi, että nämä ympäristöerot aiheuttaa näiden puhujapopulaatioiden erkaantumista, eli että näiden murreerojen ja ympäristöerojen yhteys on oikeastaan epäsuora. No, mutta minkä takia ympäristöerot sitten eriyttäisi puhujapopulaatioita toisistaan? No, ihminen on siitä erityinen laji, että geenien lisäksi se voi sopeutua ympäristönsä myös kulttuuriavulla. Ja yksi tällainen olennainen kulttuuripiirre on tietenkin eri elinkeinot. Ja se idea tässä taustalla on nyt se, eli että kun on eri puhujapopulaatiot, jotka on eri ympäristöolosuhteissa ja niillä on eri elinkeinot, niin sitten samalla ne, jotka on samanlaisissa olosuhteissa ja samanlaisen elinkeinon harjoittajia, niin ne on enemmän kytköksissä toisiinsa ja kontaktissa toisiinsa, joka johtaa kielelliseen samankaltaisuuteen kuin ne, jotka on erilaisissa ympäristöolosuhteissa. Ja vaihtoehtoisesti myös on voinut tämä ympäristöolot ja niiden erot vaikuttaa siihen, että mihin muutetaan, koska monesti muutetaan sellaiselle alueelle, mikä on samanlaista kuin mistä on lähdetty. Mutta tätä mekanismia me ei vielä tässä tutkimuksessa tutkittu, mutta sitä voidaan tutkia sitten tulevaisuudessa.